Antikainen. Eva Julkusen ja Avelan tulos 0 virhepistettä enimmäisajan puitteissa. Tässä luokassa palkintojen jakoon pyydetään sitten osallistumaan kaikki nollasuorituksen tehneet ratkot. Ja seuraavan luokan eli luokan 2 eri kategorioiden ratsastajille tiedoksi. Luokassa on periaatteessa yhteinen rataan tutustuminen, mutta osioiden A ja B välissä on myöskin mahdollisuus noin 10 minuutin ajan käydä tutustumassa vielä uudestaan rataan. Numerolla 5 lähtee Satu Kosunen ja Tippi. Kuopion ratsastajista valmistautuvat Hoskari, Antikainen ja Tiainen.